Huomenta. Tänään on sunnuntai. Pakkas aamu. Auton mittari näyttää -4. On varmaan aika lähellä totuutta. Täällä on jotenkin aikaa kylmä. Ja mulla kun ei ole tämmösiä ohuita ratsastushousuja, niin en tiedä miten ihmeessä mä tuun pärjäämään tämän talven. Täytyy ehkä tehdä vähän ratsastusvaatehankintoja vielä tässä alkutalvesta. Mutta joo. Sunnuntaipäivä siis, ja viimeinen päivä tätä mun vlogiputkea. Ja mä myönnän tähän alkuun nyt heti, että eiliseltä päivältä jäi kuvailut kyllä erittäin vähän. Sanotaanko näin, että mä vietin ensin aamusta muutaman tunnin tallilla omien tallihommien kanssa. Ja sitten illalla meni 4 tuntia Vilman estevalmennuksen alkuja. Itse valmennuksen ja hevosen loppuhoitamisen kanssa ja tämmösen kanssa, niin oli aika intensiivinen päivä silleen. Ja sen pienen hetken, mitä mä kerkesin keskellä päivää olla kotona, niin tehtiin vaan ruokaa ja oltiin ja nautittiin tekemättömyydestä. Mä laitan ne pari klippiä. Mä laitan jonkun klipin Vilman estevalmennuksesta ja yhden ainoan klipin kuvasin heilen tallilta aamulla, kun olin. Joten laitetaan nyt sekin tähän, niin voin sanoa, että kuvasin myös eilen jotakin. Mutta tuun yhdistämään nämä lauantai-sunnuntai-päivien vloggailut yhdeksi ainoaksi videoksi, koska kuvamateriaalia ei varmaan tuu tältäkään päivältä niin kauheasti. Täytyy sanoa, että alkaa jo niinko tämä suoritus väsyttämään pikkusen. En oo siis tottunut vloggailemaan näin paljon. Ja eikä varmaan tämä itse vloggaaminen ei tuota mulle ongelmaa, mutta se editoiminen ja kaiken yhteen laittaminen ja valmisteleminen sinne YouTuben puolelle, se vie yllättävän paljon aikaa, varsinkin tämmöiseltä ihmiseltä, joka ei vielä ehkä ole ihan tottunut kaikkiin. Ja vaatii vielä paljon aikaa sen editoinnin kanssa, jotta siitä nyt saa jonkunnäköisen fiksun videon. Kello on nyt vähän yli 9 aamulla. Meillä porukka vielä nukkuu. Ja tämän päivän suunnitelma olisi, että mä lähden nyt tallille. Mulla on Villen ratsastus. Tallihommat hoitaa Villen vuokraaja. Joten mulla ei ole asiaa tallille sitten enää loppupäivänä. Mutta tarkoitus olisi lähteä tonne Kaustiselle vaihtaan mun autoon talvirenkaita ja tehdään muutenkin vähän pientä syyshuoltoa mun autoon. Tervetuloa mukaan tähän vlogiputken viimeiseen päivään. Toivottavasti ootte tykännyt tästä vlogiputkesta. Otan mielellään vastaan jotain kommentteja, joten mielellään saa kommentoida joko tämän vlogin alle tai jonkun muun viikkovlogin alle. Ja hei muuten, kiitos ihan hirveästi teille kaikille uusillekin tilaajille,
jotka olette tullut tänne mun kanavalle. Tuntuu ihan tosi hyvältä. Nyt varsinkin tämän vlogiputken aikana on tullut muutamia uusia tilaajia. Ja mä itse tulkitsen sen sillä, että on jollain tasolla ainakin onnistunut. Ja niin, tulee tosi hyvä mieli tästä kaikesta. Ja on jotenkin taas semmonen uusi flow päällä tässä kuvaamisessa, joten kiitos ihan hirveästi, että jaksatte katsoa näitä mun hömppävideoita. Toivottavasti jaksatte jatkossakin seurata mun tekemisiä. Mut nyt mä lopetan tän höpöttämisen, muuten koko video on pelkkää höpöttelyä. Mä lähden nyt tallille, katsotaan mitä Villelle kuuluu näin sunnuntai-aamuna. Maybe half past two. A little drunk, but I'm alright. 'Cause I've been hanging with you, and it feels like love. Tell me if I'm wrong, 'cause it feels like love. Yeah, it feels like love. Come on, come on, come on, come on, come on, come on.
I want you here with me. Am I out of my mind? Or is this how it should be? You made me sing about love. So just tell me if I'm wrong. But it feels like love. Yeah, it feels like love. Yeah! Don't know what you do, but you make me feel fine. And you can't deny we are not just killing time. You should let me know if you want this too. Baby, you just made me feel crazy. A little crazy for you. Oh,
Eteen. Hyvä. Mitä kuuntelet? Mitä kuuntelet? Hieno heppa. Hieno heppa. Hieno. No niin, Ville ratsastettu. Ja siis mä en tiedä mitä on tapahtunut, mutta no kyllä mä oikeastaan tiedän. Mä oon ite ottanut vähän semmoisen rennomman asenteen nyt tämän ratsastuksen suhteen. Ja ehkä vähän eri tavan vaatia, erilaisen semmoisen pehmeämmän ja rauhallisemman tavan vaatia asioita Villeltä. Ja näköjään se tuottaa tulosta, koska siis musta tuntuu, että se on niinku, se on aivan niinku eri hevonen ratsastaa nyt. Se on rento, se on kuuliainen, se on paljon parempi pohkeelle ja kuuntelee muutenkin apuja siis paljon paremmin. Ja mä tiedän kyllä, mihin tää osittain liittyy. Tää liittyy siihen ohjastuntumaan, koska mä oon nyt ruvennut, mähän siis tilasin, jos olette kattonut sitä mun edellistä blogia, niin mähän ostin tosiaan semmoset länkkäsuitset Villelle, jotka oli tarkoitus ottaa mukaan vähän tämmöiseen rennompaan työskentelyyn. Ja niitä on nyt käyttänyt, siis niillä on mennyt 2 kertaa ja myöskin ilman satulaa. Ja siis täytyy sanoa, että jotain on nyt niinku tehty oikein, koska Ville on siis niinku ollut aivan totaalisen hyvä ratsastaa. Se on ollut rento, niin kuin mä sanoin. Ja kuuntelee apuja tosi hyvin. Pohjeavut menee niinku perille. Siitä on tullut aika herkkä. Tänäänkin tehtiin vastalaukkoja. Ja niin kuin ihan lopuksi tehtiin vastalaukkoja. Saattaa olla, että mä sain sen myös videolle, mutta se jaksaa siis ylläpitää vastalaukassa sen laukan niin, ettei mun tarvi olla siellä koko aika pumppaamassa jalalla, vaan mä saan vaan niin kuin istua kyyissä. Ja se on niin kuin jotain ihan uutta, sitä se ei ole tehnyt tähän asti. Se on ollut sille hirveän hankalaa ja raskasta ja se ei ole jaksanut ylläpitää sitä laukkaa, joten Jotain hyvää on nyt näköjään tehty ja mä uskon, että se on paljon niin kuin mun korvien välistä tää homma, koska mulla on tunnetusti aika lyhyt pinna ja Villelläkin on tavallaan aika lyhyt pinna, jos ratsastajalla on lyhyt pinna. Elikkä se on tosi huono kombinaatio sitten, jos ratsastaja menettää hermonsa nopeasti tai alkaa vaatimaan liikaa asioita liian rajulla tavalla. Ja nyt mä oon jotenkin niinku ottanut semmoisen rennon asenteen ja mulle on nyt näitten 2 ratsastuskerran jälkeen jäänyt tosi hyvä fiilis, mitä ei ole tullut vähän aikaan niinku ratsastuksen jälkeen ja tullut semmonen
vau-fiilis, että vitsi, että tuo hevonenhan niinku kuuntelee mua ja se osaa oikeesti asioita ja se tekee just mitä sä siltä pyydät, kunhan sä pyydät oikein ja pyydät oikealla tavalla ja lähestyt sitä hevosta oikealla tavalla. Ja täytyy sanoa, että mä oon niinku aivan super tyytyväinen nyt näihin kahden päivän ratsastuksiin, että toivotaan, että sama flow jatkuu tästä eteenkin päin. Ja ja tavallaan vielä niinku se mun piti sanoa, että mä oon ehkä aikaisemmin niinku viilannut niitä asioita niin pitkään, että tuntia on mennyt niinku, ratsastuskin on mennyt niinku tosi venynyt vähän ehkä pitkäksi ja Ville on vähän väsynyt ja se on kyllästynyt ja närkästynyt ja sitten molemmille on ehkä jäänyt vähän semmonen huono fiilis. Mutta nyt mun ratsastus kestää ehkä niinku, sanotaan no maksimissaan 45 minuuttia ja me saadaan tehtyä aivan kaikki asiat, mitä on sillä ratsastuskerralla niinku suunniteltu tekevämmekin. Ja tuntuu, että kaikki palaset alkaa niinku loksahtaa kohilleen nyt, kun mulla on niinku erilainen tapa tähän ratsastukseen. Ja niin, en mä voi sanoa muuta. Mulla on vaan aivan mahtava fiilis tästä hommasta nyt. Ja toivotaan, että se fiilis jatkuu eteenpäin. Kello on tosiaan nyt vartti yli 11 ja mä oon lähdössä nyt kotiin. Ja katsotaan, jos kotiväki on herännyt siellä. Ja ruvetaan laittaa jotain ruokaa ja lähdetään sitten varmaan ehkä käymään siellä, tai lähdetään käymään Kaustisella miehen kotona vaihtamassa talvirenkaat mun autoon ja vähän muuta pientä syyslaittoa talveksi.